Kummo terot, kulla ketta. Kulla ketta. Toimi, joo, joo, toimi. Kommentte. Feikki olla. Joo, toimi kulla, katso. Kuvi toimi. Ei, se on tuttu. Mutta kun se oli pelkkä kuori. Kuvi toimi. Puhelinkuori. Kamera. Puhelinkuori olla. Katso, minä mun kuori olla tämä. No testataanpa sun kuori. Ei, se lähde irti. Ei kestä. Anna koko puhelin, mitä heitä mua. Ei Ville usko.